Hyvää Halloweenia, rakkaat katsojat, ja tervetuloa ohjelmaan, jonka nimi on Hyllyyn vai Pyllyyn. Yes, sir! Tää on semmonen ohjelma, mikä on vähän myöhässä tossa, koska siis mullahan oli äänestys siis kanavan noille jäsenille tossa varmaan jo pari viikkoa sitten. Eli kannattaja jäsenille oli se äänestys, että siitä sai kolmesta elokuvasta valita. Mutta nyt mä vasta pääsen kuvaamaan, mutta eikä se nyt haittaa, että pääsee, että ohjelma jatkuu ja niin poispäin. Eli siinä mun äänestyksessä oli kolme eri vaihtoehtoa ja tällä kertaa lähdettiin vähän Kreikkaan. Ensimmäinen vaihtoehto oli Amazon Jail, tän tyylin vilimi, ja sitten oli Commando Fury, tän tyylin vilimi, ja sitten oli Bruno Mattein Bunch of Bastards. Ja näistä kolmesta sitten kanavan jäsenet sitten valitsivat Bruno Matteita, eli Bunch of Bastards, tai toisaalta nimeltään Emmanuelin Prison. Joo. No, mä katsoin oikeastaan nämä kaikki ihan sen takia, koska mä satuin tekemään näistä kaupat jo, että siitä sitten lisää tuolla seuraavassa unboxauksessa. Mutta nämä on lähdössä menee, joten mä ajattelin, että meikäläinen kattoo nämä kaikki sitten oikein koko rahan edestä, nyt kun on jäänyt sitten Hyllyyn vai Pyllyyn ohjelmaa tekemättä. Ja voi jumpe, mun täytyy sanoa, että perhana vieköön, että nämä oli kyllä kummakin. Kyllä. Siis tämä oli semmoinen espanjalainen filmi, onko tämä Hector Oliveran ohjaama naisvankila-leirifilmi, mikä sijoittuu Amazonin viidakoihin. Ja tää oli sitten Godfrey Hoon ohjaama hongkongilainen samoihin sfääreihin sijoittuva filmi, mutta tässä oli vaan sitten aasialaisia näyttelijöitä. Ja voin kyllä kertoa, että nämä kummatkin olivat erittäin heikkoja elokuvia. Joten, koska nämä on lähdössä pois, niin eiköhän heitetä nämä molemmat sitten pyllyyn. Moro! Sinne meni, ja nyt voidaan sitten keskittyä tähän elokuvaan, eli Bruno Mattein Bunch of Bastards, tai heikommalta nimeltään Emmanuelle in Prison. My name is Emmanuel, and I'm a woman. Even in here, I'm free to be a woman. Okei, mä aloin kattoon tätä leffaa, ja siis niinku mä ajattelin, että nyt mä oon tosi nopee, mä saan vihdoin katsottua tätä, ja mä latasin sen tonne mun sakelin tabletille, ja sit kun mä lähdin kävelylle tossa, niin mä kattelin sen kävelle, ja nyt sä voit ehkä ajatella, että miten sä voit kävellessä keskittyä elokuvaan, niin oikeastaan helvetin hyvin, siis täytyy sanoa, että ehkä jopa paremmin, jos kattelin tosta sohvalta, koska siis no, mennään siihen kohta. No, tässä filmissä, sikäli mikäli oikein nyt ymmärsin, Emmanuelle on vankilassa. Mutta tätä ei pidä sekoittaa tähän toiseen elokuvaan, Violence in Women's Prison, jossa myöskin Emmanuel on vankilassa, joka myös on Bruno Mattein ohjaama. Ja näissä kummassakin myös näyttelee ilkeää vankilan vartijaa sitten, tai tätä pääjohtajaa näyttelee Lorraine de Salle tuosta Cannibal Feroxista ja mistä liian italialaisista kauhistusfilmeistä esimerkiksi. Oliko se House on the Edge of the Parkissa myös? No, nämä kummatkin elokuvat on tehty niin kuin ihan back to back, siis niin kuin samaa aikaa. Mutta nämä on siinä mielessä erikoisia elokuvia, että nämä ei ole niin kuin jatko-osia toisilla, vaan tämä on niin kuin eri elokuvat samasta aiheesta, samojen tekijöiden. Niin kuin, this blows my mind, man, niin kuin oikeasti. Come on, että mieti, jos olisi vaikka Die Hard with a Vengeance olisi tehty. Ja se olisi niin kuin sitten tehty vaikka niin kuin samaan aikaan olisi kuvattu samalla idealla. Mutta vähän erilainen filmi kuitenkin, niin olisi vaikka niin kuin Die Hard 3, The Revenge of Hans Gruber's Brother tai joku semmonen. Samat hahmot ja setuppi on sama, mutta sitten niin kuin tehdään kuitenkin ihan erilainen filmi. No eikä tää nyt ihan erilainen filmi. Mä oon aivan varma, että nämä kaksi leffaa jakaa niin kohtauksia sitten tää Emmanuelin Women's Prison. Mikä mun mielestä tää Bunch of Bastards on kyllä paljon iskevämpi nimi kyllä tässä. No anyway, anywho, Emmanuel on vankilassa. Siellä tyypilliseen tapaan ahdistellaan naisia ja ei tässä taino edes olla suihkukohtausta. Vähän raiskaillaan naisia, vanginvartijat raiskaa naisia ja toiset vangit raiskaa naisia. Tää tyypillinen violent women's prison filmi tältä aikakaudelta. Tämmöstä aika softia exploitaatio on tässä. Ja sitten tietysti Emmanuel, koska se paljastuu, että hän on reporteri, hän on tekemässä juttua, niin kuin mikä tapahtuu myös tässä Violence in Women's Prison. Emmanuel näyttelee reporteri.
Ja tämä vangin vartijan johtaja, vankilan johtaja saa siitä vihjeen ja sitten alkaa pistää vähän kovistelee Emanuelleen siitä. Mutta samaan aikaan sitten tämä mieshahmo, jota esittää tässä, tässä elokuussa Gabriele Tinti. Tässä muuten Gabriele Tinti näyttelee myös, mutta se näyttelee vankilan lääkäriä. Mutta tässä se näyttelee semmoista vankia, joka ollaan tuomassa sinne väliaikaisesti tänne naisten vankilaan. Mutta sittenhän se pistää rähinäksi siellä ja syntyy tämmönen panttivankitilanne sitten. Ja oikeastaan niin kun, siis tässä on oikeastaan elokuvan koko juoni. Syntyy panttivankitilanne, tyypillisen tapaan ahdistelua, siitä seuraa ahdistelua sekä että niin kun kohti tätä vankilan johtajaa ja sitten niin kun näitä naisvankeja kohtaa ja naisvankila asiakkaa sit myös nussii näitä miehiä, jotka järjestää tämän vankilapaon ja on sitä, pitää sitä panttivankitilannetta yllä. Vankilan ympyrä ja sitten poliisijoukkioinen haluaa sitten tappaa nämä eräästä toisesta syystä sitten haluaa päästä tämän Gabriele Tintin päiviltä tässä. Mutta niinku siis, ei, siis oikeesti niinku, siis mun on siis tosi vaikea tästä enempää selittää mitään, koska tässä ei oo mitään oikeesti. Siis tää on venytetty, siis Bruno Mattei on niinku venyttämisen mestari siis oikeesti. Elokuva, siis mä väitän, että niinku tämmönen elokuva niinku, siis jos tää vähän niinku leikkaisi tän niinku oikee filmi, eikä, ja niinku pitäis sen mielessä, että niinku kohtauksen, jos täällä on joku merkitys niinku elokuvan kannalta, niin jos se merkitys meni jo, niin leikkaa jo pois. Mutta ei tässä venytetä. Esimerkiksi hyvänä esimerkkinä on tässä on vaikea edes valikoida näitä esimerkkejä. No, vaikka se kohtaus, missä nämä kolme äijää, mitä pitää tätä vankilaa sitten panttivankina tässä, ne niin kuin menee nussimaan, niin tämä kohtaus jatkuu vaikka kuinka kauan. Ja se läppimistä ja tämmöistä. Oli semmoinen kohtaus, missä Emanuelin päätä upotetaan. Herra jestas, se kesti kauan se kohtaus. Niin kun se oli hidastuksia käytetty ja sellainen niin kun vittu. Tää lyhenisi varmasti yli puolella, jos tää leikkaisi niin kun sellainen, niin kun oikeaan tapaan. Niin miten oikeasti elokuvat tehdään. Mutta kun semmonen kanssa tapahtui erikoinen asia, kun mä kattelin tätä filmiä siinä kun käppäilin, niin mä olin, että voi vittu, tää ihan varmasti. Mä oon aivan, siis kylläpä näyttää tutulta. Sitten mä ajattelin, että no, nää on näitä sisarusfilmeitä. Mä oon siis niin kun, siis mä varmaan sekoitan sen tähän Wilesin Women's Prisoniin. Sitten mä otan, ei, kyllä siis tässä oli juu tää vankila, tää hostake-juttu ja tämmönen, että onkohan mä nähnyt. Sitten mä etin tuota Videospacet etin, että no onko tämmönen filmi jonain muuna versiona mun kokoelmassa. No ei löytynyt. Sitten mä mitä, ei vittu, siis tämä DVD, tää DVD, minkä mä oon ostanut joku miljoonan vuotta sitten, tehkö Hervanan tuolta antikvariaatista, silloin kun semmonen vielä edes oli. Mä oon joskus 10 eurolla ostanut tämmösen Vipcon Double Feature, ja mä en ollut vaan lisännyt sitä sinne Videospacen, ja sit mä mietin, että vittu, onks mulla tätä enää? Ja sit mä menin katselemaan tätä hyllytä, god damn, kyllä mulla on. Ja siis tässä on Emanuelin Prison, ja tässä on Violinsin Woman's Prison, eli siis tämä sama elokuva kuin tässä, ja tämä Emanuelin Prison on sama kuin elokuva kuin tässä. Eli siis teknisesti ottaen tää ei edes ollut hyllyyn vai pyllyyn filmi, koska mä olin nähnyt, mutta hei, come on, kuka näistä voi tietää, näitä on niin miljoonaa eri sorttia, että siis kyllä sitä nyt paraskin välillä erehtyy, enkä mä edes oo paras, mutta niinku pointti on siinä. No, onko tää sitten niinku hyvä elokuva tämä? Ei ole. Ei siis, tää on venytetty, tää ei kauhean viihdyttävä millään tasolla. Niin kuin sanoin, tässä on aika vähän mitä exploitaatioelementtejä, tai no on, mutta no aika kesyjä. Siis niinku edes, niinku siis periaatteessa niinku tän genren piirissä, ne on siinäkin jo aika kesyjä. Väkivaltaa on jonkun verran, se on aika leimiä tässä, ja siis niinku sä tiedät, mitä tässä tulee tapahtuu heti, kun alkaa tää panttivankirähinä. Itse asiassa se on yllättävää, että tänne ylipäänsä tulee semmonen panttivankihomma sitten. Että niinku, ei tää nyt sillain niinku elokumana varsinaisesti vakuuta kyllä niinku yhtään ketään. No entäs sitten tää itse niinku video? No siis, onhan tää nyt hieno, ja A Bunch of Bastards, niinku tiedätkö, tällä nimellä. Tää on mun mielestä kyllä hieno. Ja sitten tää on isokoppainen, toisin kuin nää, mikä lensi pyllyy. Niin mä en nyt viitti, satana, olla käsi kyynärpäätä myötä tuo äijä perseessä, satana. Niin just sä. Niin, siis Hialto näyttää hyllyssä isokoppainen kreikkalainen versio. Ja tää on Zodiac-video. Tässä oli ihan sikamahtava tää alkutekstilogo tässä Zodiac-videolla. Siis alkoi soimaan Jeff Waynen War of the Worlds.
Noin sä pistät kuule niin kuin yhtiölogon niin kuin kasetin alkuun, niin kuin se on ihan sika hyvää settiä. Hieno kasetti, ja kreikkalaiset on aina poikkeuksellisen hienoja kyllä. No okei, tää ei oo kauhean ehkä tää itse kansikuva, ei oo kamalan hieno verrattuna noihin äskeisiin, mikä oli sellan käsin maalattu, että niin kuin, periaatteessa niin kuin levittäjästä, niin, no joo, levittäjän puolesta, maan puolesta kyllä, mutta ulkoasun puolesta ei välttämättä niin kuin tää ehkä menis läpi sitten. Ja tää kasetti oli tosi hyvässä kunnossa, ja no tietenkään VHS nyt ei paljon ekstroja oo, ja tää on englannissa dubattu tyypilliseen kreikkalaisen tapaan, että ei mitään ongelmia seurata. No tietysti vähän vituttaa nämä kyrillisen kirjaimin kirjoitettu nämä tämmöiset niin kuin kreikan kieliset tekstitykset, koska mä en ymmärrä kyllä niistä yhtään mitään. Mutta VHS on VHS ja siitä ei mihinkään pääse. Bruno Mattei, eli siis puhutaan tekijöistä. Tekijöiden puolesta niin todellakin Bruno Mattei on ihan selkeätä hyllykamaa, mutta tietysti jos mulla tää vähemmän tilaa vievä DVDkin tossa on, niin ehkä tästä voi ottaa sitten niinku pick your poison. Poison sit kumman haluaa pitää. Ja no tietysti sitten tää on aina tää hyvä muija, tää Laura Kemsers, mikä näyttelee näitä. Pääasiassa näytteli Joe D'Amaton Emmanuelle-filmeissä, mutta niinku ilmeisesti se on tehnyt kuitenkin Bruno Matteinkin kanssa sitten Emmanuelle-filmejä näin. Niin Laura Kemser on, ja sitten miksei myös tää sitten tää Lorraine de Salle sitten, joka on tutumpi sitten näistä kannibaalifilmeistä. Että tekijöiden puolesta niinku annan kyllä niinku thumbs upia. No leffan tyyppi on siis Nights-vankila-elokuva, ja leffan tyyppi on, tää on siis exploitaatio-elokuva, joten sen puolesta tämä ehdottomasti kyllä kuuluu meikäläisen hyllyyn, ja kun kesä, jos vielä parempi, mikä on parempaa kuin exploitaatio-elokuva, niin kreikkalainen, mysteerisen näköinen exploitaatio-elokuva, kotelonen, jossa lukee vielä mysteerisesti Bunch of Bastards siinä päällä, eikä niinku Emmanuelen prison niinku pitäisi olla. No, mutta siis itse elokuva, niin mä en kyllä kauheasti näe, että mä, varsinkin kun mä oon nyt puhunut tästä, mä oon saanut tän paskannettua YouTubeen ulos tän mun systeemistä pois, niin mun on kyllä hyvin, hyvin vaikea kuvitella, että mä joskus katsoisin uudestaan tämän. Mutta kai sitten, jos joskus pitää jonkun naisvankilamaratonin, niin kai tää silloin pitää katsella sitten heti tän Violence'in Women's Prisonin perään, että. Tää on vähän semmoinen rajatapaus, mutta siis koska mä heitin nyt noi aikaisemmat kreikkalaiset kasetit pyllyyn tosta, niin kyllä mä Bunch of Bastardsin vielä pidän hyllyssä. Ei sitä mihinkään pääse kyllä, että niin kun Bruno Mattei, Laura Kemser, Rollaine de Salle, Lorraine de Salle, kreikkalainen kasetti ja Bunch of Bastards-nimi, niin kyllähän se nyt hienosti puhuu tämän puolesta. Puhumattakaan sitten tietenkään siitä, että kyseessä on naisvankila exploitaatio-elokuvan. Hylly wins. Kyllä, se pysykö nyt sitten hyllyssä. Jee. Yeah. Joo, semmonen jakso oli sitten tällä kertaa. Toivottavasti nautitte, vaikka tän julkaisussa kestikin nyt vähän tavallista kauemmin. Mutta ei mitään, hei, pistäkää mulle kommenttia tohon alas. Pistäkää thumbs up, jos tykkäsitte, ja kertokaa mulle, olisitteko sinä ehkä pitänyt tämän hyllyssä, tai noi muut, niin siitä voidaan jatkaa, ja jos teillä on jotain ehdotuksia seuraavista hylly- vai pylly-filmeistä, vaikka tää tosiaan munasin sen verran, että mä olin jo nähnyt sen, koska siis hylly- ja pyllyn idea on nimenomaan se, että mun pitää katsoa semmosia leffoja, mitä mä en ikinä aikaisemmin nähnyt. Mutta menkää nyt tällä kertaa, jos ei ole kanava vielä tilauksessa, niin pistäkää tilaukseen ja hei, paina siitä liity-nappia, jos haluat nähdä näitä mahtavia jäsenetuja, mitä saa, kun tilaa kanavan sitten, joo. Discord-serverillä keskustellaan näistäkin hommista vielä sitten enemmän ja nähdään seuraavalla kerralla sitten, moro!